Se on ollut mullistava hyvin monella tavalla, että mä oon saanut ihan hirveästi ajattelun ja itsetuntemuksen ja itseilmaisun välineitä ja sen lisäksi tuntuu, että koko maailma on tavallaan alkanut virrata, että siinä missä ennen näki semmoisia ikään kuin staattisia asemia ja asentoja ja asetelmia, niin nykyään näkee kiinnostavaa dynaamista vaikuttamisviestintää. Puhujakoulu on tarjonnut minusta mahtavia työkaluja sekä ajatella, kirjoittaa, että sitten puhua. Ja ennen kaikkea on tosi kivan ryhmä, jonka kanssa työskennellään ja kulkee tätä matkaa yhdessä. Meillä on ollut tosi hauskaa. No, puhujakoulu on ollut tosi positiivinen kokemus, mutta myös hyvin kokonaisvaltainen. Että mä oon saanut tosi paljon työkaluja ihan mun duuniin toimittajana, mutta myös yksityiselämään. Ja sen lisäksi opiskelu on ollut ihan superhauskaa ja täältä on saanut tosi paljon uusia kavereita.